Se, miksi me olemme tulleet Joutsenoon, on hyvin pitkälti se, että kunnalla oli suunnitteilla teollisuushallit, tämä, jossa me voimme toteuttaa. Meillä oli koneet ja laitteet osittain, ja se, että meillä aloitettiin 15. päivä 8.83 suunnittelu, tehtaan suunnittelu, ja samanaikaisesti tämä hallin valmistus. 7 kuukautta myöhemmin helmikuussa me valmistimme ensimmäiset tapettimme. Se on melkoinen. Se on nopea. Sanoisin maailmanennätys tällä alalla. Tässä meillä on tällainen asuntoalue, jossa joutsenolaisia asuu. Joutsenossahan pientalojen rakentaminen tällä hetkellä on hyvin yleistä. Käynytpä tuosta oikealle, käy vaan katsomassa tuossa tuommoista tiilitoria. Aika nätiä. Ja kyllä se, että asuntoalue rakennetaan kerralla valmiiksi ja viihtyisäksi puistot ja kaikki, niin se saa oikeastaan näyttämään alueet aika hyvän näköisiltä ja ihmiset viihtyy niissä. Niinhän se on. Voi, kolis meikäläisen kotikunnassa asiat näin, niin kyllä siinä passaisi yrittääkin. Tässä on terveyskeskus, joka on pari vuotta sitten valmistunut ja se on oikein hyvän näköinen ja napakasti tehty. Ja on hyvän näköistä maisemaa tuolla. Oho. Tarkoitatko noita tyttöjä vai tuota? Joo. Kuka on tehnyt tuon patsaan? Sen patsaan on tehnyt taiteilija Reino Puustinen. Hän on joutsenolainen kuvanveistäjä. Ja tuossa on kuule tori. Siellä me mennään vielä käymään ennen kuin sä lähdet pois. Kato. Nyt jos sä teet yrityksessä kerta laajennusta ja oot sellaista suunnittelemassa, niin mietit tarkkaan, että teetkö sä sen sinne, missä sulla nyt on, vai jos miettisitkin uutta paikkaa? Kestääköhän mulla paikat lähteä? Mutta mieti ja laske sitä juttua. Kato, kun on kivan näköisiä ropeleita. Kyllä. Niin on ihan. Mahdottomasti täällä on ihmisiä. Niin on, joo. Kenen rahaa? Kuule, otapas tästä ja vie äitille kotiin. Maalaisohra riekka, oikein joutsenolainen riekka. Kiitos. No tämähän on ihan lämminkin vielä. Ja kiitoksia vain sinulle, kuule. Oli se oikein kiva, kun kävitin mitä enää siellä yrität tänne meille? Hoidetaan täällä näin. No näinhän se voi olla. Kiitti vaan itsellesi. Terve. Ja hyvää jatkoa, hei. Joo, hei. Kyllä se voi Pekka täällä viihtyä.